14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, peli käy! Hyvä. Jes. En tiedä yhtään mihin muut on mennyt. Yksi pois. No täällä on lisää. Toinen pois täältä. Täällä on kaksi tippunut. Tulkaa vaan koppe. Joo, hyvä, hyvä, hyvä. Jes, hieno. Okei. Okay. Päät pois! Nyt on varmaan kaikki samaa puolella. Oltaisko me kaikki tässä jo? Onks tässä kaikki? Kuinka monta koppe? Tää on tyhjä tää pimeä huone. Tulkaa vaan. Joo, kuinka monta me... Täällä on nyt kolme, siinä on neljäs. Nyt tässä on viisi. Koppe ja kaksi. Joo, peli on hei!